öljy tuosta liuotettuun tervan mukaan. Ihan tuo tuosta mustuu sitten. Tästä joka päivä tulee haravakoneen aasoja tervaan. Aika harvinaista herkkua. Hyvät on hajut. Ei ole Otto näitä aisa-alusia maalannut milloin. Tää on puuperi sitten. Tulle parter. Aisessa oksa, se on kyllä paha. Hyvin se tuo kuuma terva tuohon puuhun menee. Se tuoksuu pari viikkoa tässä pelaa. Saa pitää haistelemaan. Tää ohi kulkee. Kyllähän se jonkun vuoden siinä kestää. Alla. Just alatti. En sano, että tervalla kypsytetty. Se on muu. Sitten kaatui kamera, kun oli niin kuuma kuin kova tuuli. Vottu.